Joo, Vespa tässä taas, morjes. Mä ajattelen, että nyt käydään vähän niin sanottua proppista läpi. Eli millaista proppista Iltalehti, Iltasanomat levittää. Mä en halua tehdä kauhean pitkää videosta, joten mä näytän vaan Iltalehden kannet. Tältä vuodelta katsotaan, kuinka moni menee teemaan, tehdä tilasto. Kuinka moni menee teemaan Putini, kuinka moni menee teemaan sairaus, kuinka moni siis puhutaan pääotsikosta, lehden kansiotsikosta, eli mikä menee Putiniin, mikä menee sairauteen, mikä menee molempiin, tai mikä on sitten muu. Nyt saatte esittää veikkauksenne, mikä kategoria voittaa. Voittaako Putin, voittaako sairaus, vai voittaako joku muu? Mistä aiheesta on uutisoitu, ja miksi, voidaan siitä sitten päätellä, että miksi on uutisoitu näistä, ja sitten voidaan myös päätellä, että ketä mahdollisesti rahoittaa Iltalehteä. Mä en ota nyt Iltasanomaa tähän, mä voin tehdä sitten myöhemmin ehkä eri videon, jos haluatte, tykätkää videosta, jos haluatte. Mutta nämä on aika lailla samaa settiä. Iltalehti kuuluu Alma-mediaan, Iltasanomista mä en tiedä, mä koitin katsoa sen nopeasti, siellä ei ollut sitä Alma-median logoa, niin se kuuluu sitten ehkä johonkin eri juttuun. Mutta nehän on aina ollut ihan kopioita toisistaan lähinnä. Ei mitään, mennä asiaan ja tehdään pientä tilastoa tässä samalla sitten. Tuukki meidän kirjapito. Mennään tänne näyttö. Eli lähdetään täältä ihan tammikuusta sitten. Toinen ensimmäistä. Oho, siinä on heti alkanut Putinilla. Eli Putin. No, toi on silleen tavallaan Putin. Tämä pääotsikko on Putin, mutta tämä on aina tässä kuvassa. Että miten me nyt keskitytään näihin pääotsikoihin. Ei siihen, ketä siinä niin kuin on jutussa. Eli Putin. Tämähän on enemmän kuin Kekkonen äänestyksessä näköjään. Enemmän kuin Kekkonen meiningillä. Eli vaikuttaa, että tässä on tammikuun alussa ollut Putin nyt suosikkina sitten. Eli 5 ekaa Putin. Siinä oli 5 suora heti. Eli nyt oli Pingo tuli heti alkuun. En usko, että heti alkuun tulee, mutta näköjään. Eli 9 ensimmäistä sitten lähdetään seuraava 5 suoraan. Putin, kato, jos tämä ei onnistu Putin, tässä näkee sitä uutisointia jo, kuinka valheellista se on ollut, ja siellä on kaiken maailman ihme spekulaatioon perustunut, mitkä sit on jo, kenttälapiolla piti olla kenttälapioita, ja tankes piti olla jotain pesukoneen osia, ja tankit oli ruosteessa, ja Putin häviää ensi viikolla, ja tällaista, niin sitähän on pari vuotta tuotettu ihan väärään. Tämä tiedetään Putinin mysteeri. Putin on sairas ja kuolee kohta ja se on kaadettu ja kansalaista vastaan ja kaikkea. Eikö se näin ollut? Näinhän sitä on tässä pari vuotta toitettu. Putin presidentti Niinistö Tanskassa paljastaa uuden seikan Putinista. Kremlin sisäpiirissä järkytyksen vallassa. Joo, sisäpiiri on, nehän niin kuin hyökkäsi heti sinne ja sehän loppui siihen sota. Ei vissi ollutkaan. Vastustaja tuhottiin seksivillä. Tästä Putinin tuli, tuossa oli oikeasti kyse. No, mistäköhän siitä oli kyse? Se oli tulitauko. Niin, no, silloin oli varmaan aset lopussa ja se loppui sota siihen. Ja semmoista mielikuvaa Iltalehti on luonut koko ajan. Tässäkin, jos tämä ei onnistu Putin romahtaan. Eli 5 sekä oli Putin. Nämä asiat Suomen on opittava Putinin sodasta. Tämä voi olla Putinin suunnitelma Suomelle. Verottaja järjesti hulppaat pikkujoulut. Näin säästöt ruokaostoksilla. Kato! Eli 8 putki oli Putinia ja sit päästiin muihin asioihin. 7, 8, ja vielä ei ole päästy sairauksiin, koska tämä Putin oli jostain syystä niin kiinnostavaa. Että tätä voidaan miettiä, että jos Iltalehti olisi nämä otsikot, niin mikä se olisi? Se olisi venäläinen sairaus. Se olisi venäläinen sairaus, koska ja niin kuin jännä, että Putinia kiinnostaa todella, tai siis niin kuin Iltalehtiä kiinnosti Putin todella paljon. Mä en tiedä, kiinnosti kansaa, mutta Iltalehti ainakin. Verottaja järjesti hulppeat pikkujoulut, näin säästät ruokaostoksilla. Okei, nyt on ensimmäinen positiivinen juttu. Okei, tehdään sitten listaus siitä, kuinka monta positiivista juttua, tai kuinka monta semmoista, mitä me koetaan positiivisena. Mä sitten lopussa sitä annan tilastot tosiaan myös näistä. Eli tuokin voitaisiin nähdä, mä en näe tuota positiivisena ryppämistä ainakaan nykyään. Verottajasta hulppat pikkujoulut, no on se tavallaan, kyllä toi menee, laitetaan se positiivisia nyt, näin säästät ruokaostoksilla. Toi nyt on pieni vinkki, tuommoinen säästövinkki, jolla se on aika niin kuin, sanonko mistä noi säästövinkit, että joo, et älä mene ostoksille ollenkaan, tai että 5000
euroa kuukaudessa vielä vai henkilö voi säästää siinä, että vähentää ravintolakäyntejä ja tällaisia niin kuin, ihan niin kuin hulluja artikkeleja, mutta laitetaan nyt positiiviset, sai nyt 2. Putin johtaa. Eli 14 ensimmäinen on sitten seuraava. Okei, sitten vähän seksillä koitetaan myydä tai niin kuin nainen on päässyt kanteen. Ja pääotsikko on kuitenkin, tällainen on Putinin uusi Ukraina-kätyri, mutta piti antaa vähän naiselle tilaa, että piti kerrankin laittaa otsikot pienelle, mutta yksi Putinille. Presidentti Niinistö DNL, tilanne pahempi kuin osaisin kuvitella, siinä on Putin. Tämä menee muuhun, mä laitan tämän nyt muuhun, koska taisi tavallaan Putinin tämäkin, koska tämä liittyy tilanne pahempi kuin osaisin kuvitella, tämä liittyy luultavasti sotaan ja niin edespäin, ja siellä uhkaillaan Putinista, tai uhkaillaan Venäjästä, tai pelotellaan Venäjästä. Täällä on Putin, mutta mä annan tämän nyt sit, mä pistän tämän muuhun nytten, että ollaan nyt vähän realistisia tai silleen, että ei. Ja Putin sai käsinsä pirullisaseen. Putin vahvistaa joukkoa Suomen rajalla. Mitä tässä talossa tapahtuu? Ja täällä on joku, muuhun meni sitten 2. Mutta Putin meni 1, 2, 3, 4. Eiku joo, tää, niin, tää, joo, 1, 2, 3, 4. 4 meni Putinille, 1 ja 1 muuhun. Okei. Okay. 21. Onko Putin edes elossa? Just tämmösiä niinku, et ketä on keksinyt nämä jutut? Ketä on keksinyt nämä jutut? Tässäkin nähdään niin kuin nykytilanteen valossa, tämä on ihan pelkkä valhe ja spekulaatio ollut. Ketä on uskonut näihin juttuihin? Putin. 3, 4, 5. 15 on Putinilla, muus on 3, positiivisessa on 2. Olisiko tämä yksi voitu laittaa positiiviseksi tämä muuten? Mitä tässä talossa tapahtuu? Ei ole positiivinen. Eli aika negatiiviset vaikuttaa Iltalehden. Se on niinku tämmönen suru, itku, viha lehti. Vale, viha lehti. 1, 2, 3, 4, 5. Joo. 26. päivä. Näitä asioita Putin pelkää. Putin. Tää on sitten vähän sotaan liittyvä, mutta tää menee muuhun. Putin. 4. Vittu tää. Tää on kyllä, en ole varmaan koskaan lausunut Putin näin monta kertaa kuin Iltalehti otsikossa. 1 meni sitten muuhun. Oli, eli tammikuun tilanne on 19 artikkelia Putinista ja 6 muuta. Mä lasken ihan oikein, 15, 16, 19. Tuossa tulee 20, 25 niin kuin yhteensä, mutta eihän tämä joka päivä ilmesty tämä lehti vai? Toinen päivä alkanut, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Joo, 25 juttua tuossa on. Joo, ihan oikein. Ihan oikein. Sitten helmikuu, on se alkaa heti Putinan ja jatkuu Putinan. Näin Putinin hallinto romahtaa, niin tossakin nähdään, että vika ajankohta. Että nämä on ollut pelkkiä niin kuin hatusta heitettyjä juttuja. Putin. 4 Putinille. Ja 1 menee muuhun. Jos olisi negatiiviset, niin negatiivisissa olisi aika paljon. Putin voidaan laskea negatiiviseksi. Mutta ei nyt listata negatiivisia. No, tämä on sitten Suomi-Natoon. Tämä ei ole suoraan Putin. Mutta, eli 1 muuhun. 2 muuhun, mutta Putinin kuva, mutta mä laitan muuhun. Putin. Muu. Ja muu. Elikä, otos nyt tossa oli.
Tämä on niin kuin yksi Putin on tuossa. Joo, eli nyt tuli vain yksi Putinille. Muu, kun on sotaa vähän niin kuin tälleen. Se on kysymys menee sinne, mutta muu. No kolme muuhun ja yksi positiiviseen. Mä nyt lasken tuon näin, mutta säästää yli 500 kuukaudessa positiiviseksi. Se on aika neutraali, mutta meillä ei nyt muutakaan. Tässä on pakko keksiä jotain positiivista, koska muuten ei saada yhtään positiivisia. Ei sitten seuraat viisi. Venäjällä luodaan nyt kuva Natsi-Suomesta. Ja siellä on, tää on nyt Putinista, kun tää on Putin luosta, kun hän on kuvassa, niin mä nyt lasken tän siihen. Putin. Harry. Putin. Kolme Putinia. Yksi kolme. Yksi muu. Nyt saatiin ensimmäinen sairausjuttu, eli jos on, no varoitus särkylääkkeistä yllä, toi ei sinänsä ole sairausjuttu, että tuossa on varoitettu lääkkeistä, mutta ne luultavasti aiheuttaa jotain oireita, niin mä nyt lasken noi oireetkin sitten siihen. Yleensäkin tämmöiset näin, niin kuin terveys on huonona, lääkkeet on näin ja näin, niin mä lasken ne nyt samaan sitten. Eli lääkkeet kautta terveys. Ei. Muu. No, se tajuttaa, mutta muu. Muu. Putin. Kolme muuta, kaksi Putin. Jos olisi sota, niin jos olisi erikseen sotauutiset tässä, niin olisi aika paljon sotauutisia, koska on tämmöisiä, niin kuin, mutta näissä ei suoraan ole Putini, mutta täällä on nyt vain yksi Putin. Putin johtaa edelleenkin tilastoissa. Ei kun tämä on myös Putin, koska Venäjä valmistaa uusi valtio, siinä on Putinin kuva, niin se Putin on tekemässä ja se on, lasken sen Putiniksi, vaikka ei siinä lue sitä. Eli jos on tämmöinen sotauutinen, missä on Putin kuitenkin kuvassa, niin se viittaa Putiniin, niin ne on sitten myös, nämä missä lukee selvästi Putin, niin ne on myös. Sitten jos on vaan, että on, niin kuin, puhutaan vaikka Venäjän sodasta, mutta siinä ei ole Putinin, niin sitten mä en laske Putinia, että nämä on niin kuin menee sotauutisointiin sitten mun laskuissa. Kuuluuko se ääni vielä? Okei, kuuluu. Yes. Muu Venäjän agenttien törttöli johti katastrofia, mutta siellä on Putinin kuva. Mä en oikein tiedä nyt sit, kun tuossa puhutaan sit kuitenkin jostain muista, jostain Venäjän agenteista, siinä on Putinin kuva. Kyllä mä nyt lasken, koska siinä nyt implikoidaan, että Putinin liittyy tämä. Eli muu, Putin. Aikamoiset joo, eli nyt helmikuun loppuun asti, ja tuohon no, tuli tuo ensimmäinen maaliskuutakin tuohon, mutta tällä hetkellä tilanne on se, että Putinilla on 33, ja muussa on 13, ja sairauksissa on 1. 3 on positiivista. Eli Putini on niin kuin paljon enemmän kuin mitään muuta. Reilusti yli puolet. Tai siis nyt, mä voisin laskea. Joku 70%, no, mä katsotaan sitten. Okay. Eli toinen kolmatta jatkuu. Putin. Muu Putin. No, tämä menee positiivisesti itse asiassa. Koska tästä puhutaan nyt sankarista ja urheilu tämmöistä näin. Toi ei ole kauhean positiivinen toi. Koska eli miljoona uusi kallis pakkomaksu suomalaisessa kodelle? Tätä asetta Venäjä pelkää. Näin Niinistö vastasi. Tämä vaihe jää Putin toisen tekoihin. Putin säpirissä raivalta tai kaksi penee Putinille. Ja sitten
Kolme menee muuhun. Tälläkin puhuttiin tietysti sitten on lehdissä, vaikka jo puhutaan vain näistä pääjutuista kuitenkin, mutta aika monessa se on niin kuin sitten kakkosjuttunakin, mutta eli Putin sitä ei niin kuin päästä eroon, on pakko niin kuin kertoa kansalle, mitä niin kuin tilanne on, vaikka sitten nykytiedon valossa se on, näissä on ihan erilaisin tämä uutisointi. Että sehän on hävinnyt jo 5 kertaa sodan ja mitä kaikkea. Eli muu, Putin. Muu Putin sairaudet. Muu. Elikkä tosiaan. Jännästi nyt tuli harva väli, kun Putin sai vain yhden tästä. Mutta sairauksiin tuli lisää. Right. Putin. Muu. Putin. Peskataan tuossa. Tossakin on puhuttu. Mutta tää niinku pitäisi hankkia joku isompi paperi täältä tossa. Pieni hetki. Mihin mä laitoin mun notepadit tossa? Tää ihan nää notepadilaput ei riitä, kun tulee niin paljon näitä viivoja nyt. On yhteen 10, 20, 30, 40. 46 on Putinissa ja muussa on nyt 10, 24. Eli Putin on melkein 2 enemmän kuin muita. Tällä hetkellä se on semmoinen tilanne. Laitoinko mä äsken ylös? Taisin jäädä tähän, että nyt Putin menee sitten vielä tuohon yksi. Okei, sitten on tuo ensimmäinen 4. Putin. Muu. Mä nyt laitan muuhun tänne, kun tässä on vähän sota, mutta sotauutisointia, mutta kuitenkin muu. Putin. Pakko laittaa muuhinkin jotain, mutta jos tämän katsoisi vähän eri tavalla, niin tilanne olisi kyllä vähän suurempikin vielä. Mä oon antanut vähän pointseja muuallekin. Eli yksi. 2. Muihin meni 1, 2, 3. Oli tästä videosta tulee aika pitkä, mutta jos ette jaksa katsoa loppuun asti, niin se on ihan ok, mutta voitte kannattaa kelata sen loppuun, niin näette sitten lopputuloksen. Mä teen tämmöisen tilastoinnin sitten tästä, niin mä laitan semmoinen pie chartin siihen, että mistä Iltalehti puhui vuonna 2023. Ja sitten semmoinen analyysi, että miksi ja ketä rahoittaa Iltalehteä ja mikä tämä homma on. Niin voidaan sitten miettiä sitä yhdessä myös. Huomenta laitoimme Putinin vastaan. Putin. Tätä Putinin syöpä tarkoittaisi, mä eipä näkynyt. Tästä oli niin kuin samantyylinen, joku spekuloi tätä sairausta, niin se oli vuonna 2020 yli vuosta tai ennen, niin oli jotain, että Putinin piti olla kaikkea, kun ei ollut näkynyt 2 päivän uutis, niin sitten oli kaikilla spekulaatiota siinä.
Siellä on nämä toverit ja muut keksinyt propagandaa aika paljon näihin juttuihin. En tiedä mitä lähteet ne on lukenut, kun... No, varmaan lännen propagandaa. Putin ja muu. Putin. Tässä puhutaan nyt, no ja Putin tukia. Putin. Aika jännä. Kyllä sitä on aika paljon niin kuin tässä. Kiinnostaa, missä vaiheessa sairauspelottelu alkoi. Mutta tota, 1, 2, 3, 4, 5. Tässä on niinku nyt vaan putki vaan pitenee tässä näköjään. Et nyt ei niinku päästä irti ollenkaan Putinista. 1, 2. No tässä ei ole mainittu. 3, 4. Yksi päivä annettiin välissä niin kuin joku sexy girl tuohon ja sitten taas. Kysyä vuo kuolinpäivän ääni. Eli tämä liittyy varmaan näihin sairauksiin. Eli sairaukset kuolemat, siihen saatiin yksi. Vielä ei näy sitä tilaa tässä meidän tilastonnissa niitä sairauksia pahemmin. Putin. Muu. Putin. Muu. Ei tässäkin puhutaan nyt Venäjästä, mutta kun ei ole Putin kuvasta, ei suoraan implikoi, että liittyisi Putiniin, niin tämä pistää muuhun sitten, mutta tämä menee. Tässä on. Eli 1, 2. Ja muuhun meni 1, 2, 3. Tässä on vähän tämmöistä positiivista tossa, niin mä laitan sen positiivisiin itse asiassa. Nyt jopa 5 on positiivisessa. 2 kovaa päätöstä ennen eroa. Tuo ero ei nyt ole kauhean positiivinen mielestä. Voi, jollakin se voi olla. Tämä on vähän subjektiivisia juttuja myös. Putin. Ei ne vaan päästä sitten millään irti tässä. Tietysti joku, tässä on yhä yksi pakko yksi päivä olla välissä. Sitten Putin. Kahden vuoden piina ei ole positiivinen, mennä muihin. Sitten. Venäjän romahdus vaikuttaa Suomeen. Ei ole näkynyt tuossa romahtumassa kyllä. Olisi pitänyt ehkä tilastoinnissa sitten laittaa, mitkä on niinku muita sotauutisia, niin olisi sitten, kun noista muu uutisista on aika moni on kuitenkin sotajuttuja, niin olisi tilastoinnissa olisi näkynyt paremmin, että kuinka paljon niinku media lietsoo sotaa. Mutta joo. Tää puhutaan nyt Ukrainasta ja siellä on Putin, mutta tämä on niinku Putinin implikoiva juttu, niin mä nyt lasken ton kuitenkin, koska mun ei nyt erikseen laske Ukraina, mutta se on jännä, että Ukrainasta ei hirveästi ole. Tässä näkyy, kuinka paljon niin kuin Ukrainasta on lehti kertonut mitään, eipä juuri mitään, aina vaan, että Putin on paha, Putin tekee virheitä, Putin on sairas, Putinin kalusto, ja sitten jossain sivulla on vähän niin kuin, luulisi, että sitä olisi niin kuin, että Ukraina tekee hyvin, Ukraina menee hyvin, ja
Että luulisi, että loitaisiin semmoista kuvaa, mutta enemmän luodaan sitä, että vihaat tätä puolta, kuin sitä, että kannustat tätä esimerkiksi. Et se on niin kuin mielenkiintoista tämä niin kuin psykologia näissä lehden kansissa kyllä. Mutta nyt lasken tämmöiset, mitkä on sitten Ukraina ja Venäjä molemmat siinä, mutta jos siinä on Putin kuvassa, niin se implikoi kuitenkin siihen suuntaan, niin mä nyt lasken ne sit myös sitten pisteeksi sitten Putin uutisoinnin. Niin Putin, muu, Putin. Putin on todella muuttunut. Onko se nyt todella muuttunut? Kun aikaisemmin se ei ollut todella muuttunut. Se oli vaan, että on sairauksia tai jotain epäillä. Nyt se on yhtäkkiä todella muuttunut. Se aikaisemmin se ei ollut ihan totta se homma, niin nyt on pakko puhua tottakin. Mutta onko tämäkään sitten totta? Se kun vakuuttelee, että hei, mä lupaan, bro. Kyllä sä tiedät, että ainoastaan semmoiset ihmiset sanoo, että mä lupaan, jotka on aikaisemmin valehdellut tai pettänyt niitä lupauksia, niin sitten ne joutuu vakuuttelemaan, niin mä en kauheasti usko semmoisiin juttuihin, että mut joo, se on näitä. No. Muu. Putin. Muu. Positiivinen. Eikä. Saatiin nyt positiivisenkin yksi. All right. Putin. No, toi ei ole Putin, koska tää oli se uutisohjelma, siinä ei Putinin kuvaa tässä muutenkaan. Tää puhutaan Venäjästä yleisesti. Mene muuhun. Eli Putin, muu. Tämä on kakkosena, mutta muu. Putin. Nyt kun ollaan about puolessa välissä, niin mä annan nyt tulokset tästä, mikä on tämä välitulostus tässä, eli mä lasken nopeasti. 91 on Putinista ja muu juttuja on 37. Eli Putinin juttu on joku 70%. Sairauksista on ollut 3 ja positiivisin on ollut 6. Eli vielä ei ole mennyt siihen sairauspakotukseen, mikä tulee tässä jossain vaiheessa sitten. Että jos olette viimeksi lähipäivänä katsonut Iltalehden jonkun otsikon tuolla, kun olette menneet kauppaan, niin 95% varmuudella se on ollut sairaus, koska nyt noin Putinit on unohdettu, mutta sairaat on laitettu tällaista. Elikkä, joo, katsotaan sitä sitten seuraava. Putin ja muu. Mä en niin kuin jaksais käydä näitä läpi, mutta pakko tehdä tämä tilasto, niin tämä tuntuu vähän työltä samalla. Putin. Sekin lukee nyt Putin vähän pienempänä, mutta Putin on mainittu tässä, tämä liittyy tämä keissi Putiniin, niin. Putin, muu. Otto tai näin. Mä en nyt laita sitä mihinkään, se on suutuvasti ollut Putin, mutta.
Venäjältä synkkäänsä tulevasta ja luultavasti Medvedev ja Putin on sitten antanut jonkun viestin, ja se liittyy siihen, niin että Putin on kuvassa, niin Putin. Hän on tähän törtteilevä, tämä on aika positiivinen. No, tämä aarteet voidaan ehkä katsoa, että on niin kuin positiivinen juttu, jos löytyy jonkinlaisia aarteita. Tämmöisiä kivoja juttuja, niin rahallista hyötyä ehkä, niin, että se positiivisin. On positiivinen. Putin. Muu. Saatiin nyt positiivisenkin yksi. No, menee koko ajan hyökkäysarmeijan. Tämä on Putinin liitty, mutta tämä menee nyt sotauutisointiin, koska tässä ei ole Putinin kuvaa eikä ole mainittu Putinin nimeä. Niin, mä lasken sen sitten tällä mun laskutavalla sitten pois siitä. Eli muu. Putin. Muu. Mun tilastoni mukaan noin puolet näistä muista olisi jollain tavalla Putinin liittyviä. Eli on niin kuin sotauutisointia, niin ne liittyy jollain tavalla Putinin. Putin, muu. Putin. Joo. Tuossakin puhutaan, tämäkin liittyy siihen Putiniin, mutta mä en laske sitä, koska se ei ole tuossa kuvassa eikä sotauutisointia, mutta totta kai se liittyy Ukrainaan. No ihan molemmat siihen, mutta ootas, mites tää oli äsken? Näin se vissi on, joo. Putte. Muu. Putinin valtakoneisto on hajonnut 7.8. Jännä, että se vieläkin poiskuttaa siellä joulukuussa sitten, jos on hajonnut tuossa. Eli tässä näkee, josta otsikoi, niin valheellisuutta tässäkin helposti. Se on koko ajan veitsenterällä, koko ajan tapahtuu, kun nyt sairaana on ja sitten kaikki on sitä vastaan ja se on hävinnyt ja muuta, sitten ei se hokkaa. Tämä on pelkkää valehtelu ollut. 1, 2, 3, 4 ja 1 tonne muihin. Vieläkään ei ole päästy sairauksiin. Mä olisin olettanut tässä kohtaa, olisi tullut niitä jo, mutta varmaan tuossa lokakuussa viimeistään. Putte. Muu. Putte. Putte. Ja taas.
ihan suverenisti vaan. Ei niinku muusta ei pystytä päivästä toiseen puhumaan. En tiedä mistä se kertoo, mutta en ainakaan itse ole tätä lehteä suostunut lukemaan. Putte. Muu. Putte. Putte. Muu. Putte. Muu. Putte. Ei ole paljon onneksi nähdä jäljellä tässä. Aika pitkä video tulee näkemään. Putte. Muu. Putte. Muu. Muu. Putte. Muu. Putte, putte. Muu. Putte. Muu. Putte ja putte. Että metsi rupeaa vähän väsyttää melkein jokin, mutta putte, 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 putte. Taas pitää noteen pari lappuja, jotta lisää kuin lopputilaa. Putte, muu, putte, muu, putte. Näissäkin, missä ei ole pääotsikossa, niin on pakko sinne kakkosotsikkoon laittaa sitten ihan näin. Niin. Tämä on juhliparissa. Laitetaan toinen positiivisia, hei. Jee. Muu, putte, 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 putte. Putte, putte. Muu, mikä liittyy tavallaan, putte. Ja putte. Puutte, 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 puutte. Puutte, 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 puutte. Muu. Putte, putte, putte. Putte, putte. Muu, putte, putte. Ei ole paljon enää. Muu, putte,
Sairaus. Kun ISS sitten enemmänkin ollut näitä sairausjuttuja, täytyy katsoa se ehkä siitäkin tehdä sitten. Koska nyt ollaan marraskuussa ja vieläkään ei ole tullut niitä, mitä hirveästi otsikoissa on näkynyt kuitenkin, niin se oli varmaan Ilta-Sanomia sitten se sairauslinja. Tämä on enemmän ollut kribuuttinen. Katsotaan, muuttuuko tämä tässä vielä, mutta joo. Eli sairaus. Ja muu putte. Ja tovere vieläkin ollut tuolla sit uutisoimassa siitä, että mitä seuraavaksi voi odottaa, mikä sitten on kuitenkin aina pari kuukauden päästä osoittautunut valheeksi. Mielenkiintoista. Eli muu. Putte. Muu. Putte. Muu. Putte. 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 Muu. Sitten positiivisin toi. Mulle se ei ole positiivista, mutta se voi nyt tulkita siihen. Toikin nyt laitetaan positiivisesti. Muu. Putte. Putte. Muu putte. Kyllä se aika suverenesti tässä näkyy tämä niin kuin tilanne, että miten lehdet uutisoi jutuista. Kuinka monessa kuvassa on ollut Zelenski, yhdessä vai kahdessa? Että voi siitäkin vähän päätellä jotain. Luulisin, että olisi kerrottu sitten Ukrainasta vähän enemmän. Pakko olla se vihan kohdassa ja niin sanottu vihayksikkö. Triggeröidä näistä ihmisten vihakeskusta näillä kansilla ja uutisoinnilla. Sehän on niin kuin selvästi, jos miettii sitä, miten propaganda toimii, niin tämähän on just sitä. Ja sitten sitä on pakko toitottaa koko ajan, koska sitten se, muuten se illuusioverho rakoilee, jos tulee toisenlaista mielipidettä. Mutta sitten kun toistetaan valhetta mahdollisimman monta kertaa putkeen, niin sitten ihmiset alkaa uskoa siihen. Ja tämä on ihan niin kuin psykologiassa ja erilaisissa tutkimuksissa on huomattu tämä. Ihan samalla tavalla toimittiin silloin Saksassa aikoinaan. Ei ollut muita mielipiteitä, ei sallittuja. Toteutettiin yhtä näkökulmaa, ja siinä oli media isosti kanssa siinä jutussa silloin. Mediahan on aina käytetty siinä työkalun. Ja totta kai ne, mitkä myy eniten, mitkä on isoimpia ja NS-luotettavimpia, tai mistä tuodaan sellaista kuvaa, että ne olisi mukaan luotettavia, niin niitähän sitten käytetään näissä. Koska isolla rahalla saadaan ne isot haltuun sitten. Tässäkin voi päättää, että ketä rahoittaa. Ihan otsikoinnista voi päättää, että minkälainen agenda on lehdellä ja ketä sitä rahoittaa ja mikä se homma on. Ja niin kuin mielenkiintoista. Muu. Putte. Muu. Viimeisiin vielä. Putte. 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 Sairaus. No niin, ISS oli ne sairausjutut. Mennään siihen sitten seuraavaksi. Eli Iltalehti on näillä tilastoilla Putin sota Venäjä -lehti. Ja otsikossa on Putin enimmäkseen sota viha tämmöinen. Ja seuraavan tulee sitten nämä muut uutiset, joista 9% on myös sotajuttuja, mutta missä ei ole Putinin sanaa Putin tai Putinin kuvaan, mutta kuitenkin Venäjä-Ukraina tilanteesta.
Zelenski oli ehkä yhdessä vai kahdessa kannessa. Eli voidaan siitäkin päätellä aika paljon asioita. Mutta lasketaan nyt tämän sitten 10, 20, 30 näkyviin. No niin, nyt voidaan tässä vaiheessa tehdä tänään laskujuttu. Tästä, mitä kuulitte ja käytetään juttu läpi, tai jos olette kelannut tähän kohtaan, niin mitä luulette, että mikä aihe voitti, mistä aiheesta Iltalehti uutisoi eniten? Näin yleisesti sodasta. Noin 90% ehkä oli niinku sotajuttua. Kannenpään juttu on sotaan liittyvä. Ja Putinista tosiaan oli 201 vai 211? 201 juttua. Oli selvästi niin kuin, että oli Putin tai Putinin kuva tai molemmat. Niin. 201 juttua. Ja me ollaan nyt tämän 22. asti on tämä listaus. 201 juttua. Ja sitten muita juttua, mistä suurin osa oli sotajuttuja, oli 80. Ja sitten sairauksista oli 5, positiivisia oli 11. Eli siitä mä tein tämmöisen pie chartin sitten tähän loppuun, niin näette siitä sen homman. Tämä oli Iltalehden uutisointi tammikuusta joulukuun 20. päivä asti. Mitä mieltä te olette? Mulla on vähän sellainen fiilis, että miksei enemmän kerrottu Zelenskistä, miksei enemmän kerrottu Ukrainasta, miksi aina niin kuin koska se vaikuttaa silloin mun näkökulmasta hyvin yksipuoliselta uutisoinnilta. Ja mun näkökulmasta se vaikuttaa niin kuin pelottelulta. Se on Vespa tässä taas, morjes. Mä ajattelen, että nyt käydään vähän niin sanottua proppista läpi. Eli millaista proppista Iltalehti, Iltasanomat levittää. Mä en halua tehdä kauhean pitkää videosta, joten mä näytän vaan Iltalehden kannet. Tältä vuodelta katsotaan, kuinka moni menee teemaan tehdä tilasto. Kuinka moni menee teemaan Putini, kuinka moni menee teemaan sairaus, kuinka moni puhutaan pääotsikosta, lehden kansiotsikosta, eli mikä menee Putiniin, mikä menee sairauteen, mikä menee molempiin, tai mikä on sitten muu. Nyt saatte esittää veikkauksenne, mikä kategoria voittaa. Voittaako Putin, voittaako sairaus, vai voittaako joku muu? Mistä aiheesta on uutisoitu? Ja miksi, voidaan siitä sitten päätellä, että miksi on uutisoitu näistä, ja sitten voidaan myös päätellä, että ketä mahdollisesti rahoittaa Iltalehteä. Mä en ota nyt Iltasanomaa tähän, mä voin tehdä sitten myöhemmin ehkä eri videon, jos haluatte, tykätkää videosta, jos haluatte, mutta nämä on aika lailla samaa settiä. Iltalehti kuuluu Alma Mediaan, Iltasanomista mä en tiedä, mä koitin katsoa sen nopeasti, siellä ei ollut sitä Alma Median logoa, niin se kuuluu sitten ehkä johonkin eri juttuun. Mutta nehän on aina ollut ihan kopioita toisistaan lähinnä. Tämä ei ole koskaan hyvä. Se on ihan sama kuin Aleksia venäläisiä vai ukrainalaisia, se ei ole koskaan hyvä. Ihmisten kuolema on hyvä, ihmisten kärsimys ei ole koskaan hyvä mun mielestä. Niin. Ja siellä on moni sitten joutunut sotaan molemmilta puolilta halumattaan. Osa on sitten luovuttanut ja niin edespäin, mutta ei se ole niin kuin kenenkään kannalta hyvä tilanne. Miksi ei tässä ole luomassa rauhaa sitten? Miksi on niin kuin tämmöistä, miksi Suomi niin kuin lietsoo sotaa. Mun mielestä se on niin kuin ihan laissa, Suomen laissa on kielletty myös, olikohan perustuslaissa asti, että sodan lietsominen on niin kuin laitonta. Niin näissä otsikoissa, kun katsotaan, niin tässä on viety Suomi tällä uutisoinnilla jo sotaan, ja on niin kuin peloteltu, sen pelon kautta on meitä sitten ohjeltu sinne NATO-suuntaan. Ja sehän oli ennen tätä Ukrainan juttua jo, oli, meille koitettiin näitä USA-hävittäjiä NATOja koko ajan saada niin kuin myytyä. Ja nyt tämä keissi on ollut otollinen, sitten on laitettu kunnon niin kuin propagandakoneisto päälle Iltapaskan kautta, niin homma on toiminut. Eli Iltapaska on nyt selvästi ollut pelkkä Putin demoni, paha Putin, puhu paha Putin, sairas, tyhmä, huono, häviää kohta, Putin-lehti. Ja Iltasanomat oli sitten sairauslehti, käydään se sitten ensi videolla läpi. Ja ei mulla muuta. Nähdään tulevilla videoilla. Sori, tuli näin pitkä video. Ja jos katsoit tänne asti, niin tilaa kanava.
tulee kaikenlaisia tutkivia juttuja, UFO-juttuja tulee paljon ja kaikenlaista mielenkiintoista settiä mun kanavalle. Sieltä löytyy myös luentoja, mitä mä oon tehnyt sitten, pitänyt tämmöisiä webinaareja ja muita, ja oon sitten laittanut ilmaiseksi ne YouTubeen. Ja tällaista ensi kuun 13. päivä vai 14. päivä, nyt en muista kumpi päivä se oli, mutta on tuolla Helsingissä sitten, olen sitten yhdessä tapahtumassa. Siellä luennoitsemassa Asko Nummela on siellä ja muita sitten Terhi Jansson ja muita on siellä sitten kanssa luennoitsemassa. Ja puhutaan kosmisista asioista, niin suosittelen tulemaan sinne. Siellä oli noin tähtipäivät, missä mä olin käymässä, oli mielenkiintoisia luentoja, niin samassa tilassa olen sitten. Sitten tulee sitten, mä laitan mun kanavalle sitten tarkemmin informaatioon ja mun Facebookiin myös. Ja kantsi ottaa Suomen Galaktisen liiton Telegram-ryhmä haltuun. Sinne laitan myös tietoa. Siellä on mielenkiintoista keskustelua. Facebook on ihan erilainen keskustelualusta kuin Telegram. Telegramissa on enemmän sellaista keskustelua ja Facebookissa on vaan se, että mä itse lähinnä laittaa sinne Suomen Galaktisen liiton ryhmään Facebookissa niin jotain linkkejä ja Suomen Galaktisen liiton uutislinkkejä ja muita ja jotain videolinkkejä. Välillä se tulee jotain muutakin, mutta se on aika lailla sensuroituu ja porukka ei siellä niin paljon keskustella. Kyselläkin tulee kansi tulla sitäkin hommaa nostattaa, jos kiinnostaa. Mutta suosittelen sitä Telegram-ryhmää. Siellä Telegramista löytyy myös Suomen Galaktinen liitto nimellä. Eli tuolla on ne linkit kyllä videolla. Ja video saa jakaa eteenpäin. Mä toivottavasti tämä nyt aiheutti jonkinlaisia herätyksiä. Aiheutti niin kuin miettimään siitä, että onko, mitä mieltä te olette siitä, että mistä iltalehtien pitäisi uutisoida niin kuin näissä pääotsikoissa, minkälaista olotilaa, minkälaista fiilistä ne välittää, kun on koko ajan semmoinen, että hei nyt vihattaa, tämä nyt on menee pahasti ja bla bla bla. Tässä se nyt on se tämä tyyppi, tämä kuva on joka lehdessä tälleen. Minkälainen fiilis siitä tulee teille? Mulle ei sitten tulekaan hyvä fiilis. Mä oon koittanut olla tuossa sodasta vähän ulkopuolella ja mä oon niin kuin koittanut olla neutraali ja vähän niin kuin molempien puolen. Koitan pitää molempia puolia. Mulla on vahvoja näkökulmia myös siihen ja tietoa erilaista, mitä sitten ei näissä lähdissä muun muassa ole. Mutta en mä ottanut mitään puolia tuossa. Mun mielestä se ei ole oikein, että on sotia, ei ole kiva homma. Mutta mä ymmärrän myös taustoja, minkä takia nämä hommat menee. Jos katsoo kartasta, missä on Naton beissejä esimerkiksi, ja katsoo, että missä on Venäjän beissejä, niin aika paljon Venäjän ympärillä on Naton beissejä. Onko sitten jossain Amerikan vieressä, Meksikossa vaikka Venäjän beissejä, niin ei ole. Että mä ymmärrän, miksi tämä tilanne on tämmöinen. Ja siinä on paljon muitakin syitä, mutta ei mennä siihen tällä videolla. Tämä oli tämmöinen paljastus Iltalehdestä ja seuraavassa videossa sitten käydään läpi Iltasanomat. Se on morjens. Saa laittaa kommenttia aiheesta myös tuonne.